Moi. Yrityksissä vastuullisuuden ja myynnin välillä on valtava kuilu. Kun tilaat meidät paikalle, me kerromme, miten siihen väliin rakennetaan silta. Ja siihen me tuodaan työkalupakkina 6 sielua ja miten ne toimii, annetaan käytännön esimerkkejä jokaisesta sielusta. Ja kun tämä silta on rakennettu, liiketoiminta kasvaa kannattavasti ja kestävästi. Hän puhuu johtamisesta ja hän myymisestä.